Joo, katsotaan tämä kalamittakilpailu. Palakinnot ja voitteet. Eli Pekka Kumpulaiselle lähtee diipperi. Diipperipalakinnos, ja se on 123 senttinen hauki. Hauki ja eli Pekka Kumpulainen ja sitten kakkospalakinto, niin Jonitsi 93, eli tässä nyt ei ollut sähköpostissa niin lukenut nimeä, mutta Jonitsi 93, niin semmoinen sähköposti alaku, niin tunnistat itsesi, niin laitat samalla sähköpostilla viesti osoitteen, niin tulemma, niin tässä lähtee sitten kakkos, ja tässä on jikeitä. Monella sitä jikiä, ja jokaiselle tullut vielä pari pottukorat mittoja, pari kalatarraa. Ja sitten kolmospalakinto, niin Joni Tuominen kuhalla, 75 senttisellä kuhalla, niin tästä lähtee niinku kansan niin jikituotepaketti. Siinä on monenlaista jikiä ja näin nikkästi. Ei muuta kuin kiitos kaikille osallistujille, ja isoja kaloja oli aika paljon suotu ja hienoja kaloja, mutta 3 voittia vaan valitettavasti pystyy niistä sitten ottamaan. Niin näillä. Siinä oli tämänkertaiset kilpailun voittajat, ja tosiaan pistettä sitten, eli voittajalle, niin samalla sähköpostilla, millä olette laittanut kilpakuvan, niin laitatte mulle osoitteet tulemaan, niin silläpä sitten niin laitellaan paketit, palakinnot tulemaan osoitteessa. Mutta näihin kuviin ja näihin tulee. Ja onneksi on.